Sori äsken keskeytys. Sori, että mulla on vielä yövaatteet vielä. Mutta niin. Jaana syytti Tiinan käytöksessä minua. Jaana on sosionomi ja kyseisen paikan työntekijä Oulussa. Maria on sosiaalityöntekijä, kyseisen paikan sosiaaliohjaaja. Pakselikkeessa viimeksi kun kävin Oulussa, minä haistoin kuolleen ihmisen. Soitin kaverin kanssa Virkavallalle. No, Virkavalta ohjaa puhuu ammattilaisen kanssa. Ja kun puhutaan, niin Maria tönii minut pois ja työntää minut pois. Ja niin edelleenkään en päässyt yli siitä, koska se toi lapsuuden traumat suoraan sanotaan ihan kaikki. Ja sitten mä lähdin pois sieltä. Ja nyt vihaan, pelkään Oulua, koska hain kouluakin, mutta joudun perumaan hakemuksen, koska Marian käytöksestä oli koulukiusaaminen mieleen, kun olin kiusattu. Ja niin. Huhtikuussa Jaana syytti Tiinan käytöksestä minua, kun näytin Tiinan viestejä, jossa Tiina vaati, että perun Janista rikosilmoituksen, mutta tein ihan sen aiheesta. Jaana, jokainen vastus omasta käytöksestä, sinä et voi syyttää toista omasta käytöksestä. Vaikka ei syyttänyt, näytin vaan viestiä. No, mä toistan. Ja sen jälkeen juoksee. Täysin tulitikut käsissä, kun mä tappaa ihteni. No, ei siinä vielä kaikki. Poliisit kun tullaan ensihoito, minä osasin onneksi harhauttaa heidät. No, siitä en kerro tarkemmin. Mutta se Marian viimeisimmän kerran jälkeen on niinku unihalvauksia saa pari kertaa. Elikkä kun herään, niin sitten näyttö Maria ja Tiina on huoneeni nurkassa. Ne tuijottaa minua. Mä en pysty liikkumaan, en tekemään mitään. Ja on se tietysti hiukan pelottavaa, mutta on totuus. Ja ne on mulla näitä, mitä me teen Mariasta. On minulla useampia asioita oikeuden menossa. Olen raiskausoikeuden käynnissä, kun minut raiskattiin. Sitten tulossa on 3 oikeudenkäyntiä. 1 on ruumiinvammatuuttaminen, 1 on vaitiolovelvollisuuden rikkominen, 1 on seksuaalinen ahdistelu. Ja 1 on jo oikeudessa seksuaalinen hyväksikäyttö. On näitä vähän liikaakin yhdelle ihmiselle kannettuna. Ja kun sen kuolle ihmisen haistoi silloin, niin se oli ihan järkyttävää. Ja miksi yhteiskunta ei reagoi? Miksi kerroksen asuvat ei reagoi? Miksi vieras reagoi? Marjavan tönne ja työntää, kun yritän kertoa. Onneksi mulla on viestit siltä kaverilta, että todistanut Marille melitän, niin sitten johonkin videon tai story. Niin. Ja on se tietyllä tapaa traumatisoivaa, koska joudun perumaan koulupaikankin. Aika rankkaa. No, onneksi tänne on sitten jotain kivaa pääsee pikkusen ja hommia tekee. Jos teillä vähän palkkaa ja sitten pääsee käymään saunassa pitkästä aikaa ja pääsee käymään vielä vähän aikaa uimassa. Minä laitan sitten uintivideon tähän seuraavaksi.